Nyt! No, maailman helpoin auto tehdä. Onko? Muuten se kyllä on ihan paskaa. Ei sellaista kannata tuolla kameraan kertoa. Minuutti. Ei sen pidempään. Pane nyt sitä vauhtia, että saadaan se 2 minuuttia alle. Puolitoista minä. Mä sanon, että ne helposti alle 2. Nyt lätkätkin kiinni. No nimenomaan. 15 sekkaa aikaa alle 2. Äkkiä nyt! 10. On notturista nyt kiinni. Se on fani, niin... No mut se on 2 minuuttia nyt. Täytyy 2 minuuttia autoa ei oo alhaalla, se ei oo lähtö valmis. Siitä ollaan puhuttu. Siitä ollaan puhuttu, ei mistään.